Okei, Aleksi. Taisi olla varmaan vaikea joukkue, mitä tähän mennessä on valmennettavana ollut, vai? Sanotaan, että joo, oli. Et jokaisella oli oma pää ja oma ajatus ainakin oli. Kyllä, hyvin omatoimisia. Tiedätkö, minkä ikäisiä nämä kaverit oli sitten? Varmaan tuosta 1,5-vuotiaasta ylöspäin, no. 5 ikävuoteen. Mistä tämmöinen niin idea taas lähti, että Inter lähti niin päiväkotis käymään ja tuomaan niin siellä jalkapalloa myös tänne päiväkoteihin? Se on lähtenyt siitä, että halutaan olla enemmän mukaan niin turkulaisen lasten, nuorten kanssa. Ja tämä on hyvä reitti sitten myös koulujen kanssa, ala- ja yläkoulujen kanssa yhteistyötä. Niin on päästään mukaan lasten elämään ja he saavat sitä liikuntaa sitten. Se on, että ollaan nuorten ja lasten kanssa enemmän yhdessä. Se on koko seuraan identiteetti. Teillä on turkulainen seura ja pitää huoli myös turkulaislapsista. Kyllä, nimenomaan. Miten se itselle, sulle omi lapsi vielä ei ole? Ei no, ole. Miten, oli kiva touhuta noitten kanssa tuo. No se on aina mukavaa. Kyllä se vaan piristää, joo. Saa energiaa niistä. Sä oot myös Inter juniorivalmennus mukana, niin minkä ikäistä ryhmää sä valmennat? No on 06 syntyneitä ja eli 11-12-vuotiaita poikia. Mitäs pojille kuuluu tällä hetkellä sitten? Oikein hyvä. Kyllä ne on kanssa kehittynyt koko ajan. Mä oon nyt alkuvuodesta asti ollut mukaan. Niin huomaa jo, että on niinku meidän ryhmä on tosi nimustat. Ja kyllä siinä sitten on pyöritty kanssa koko ikäluokan kanssa. Niin huomaat, että pojat menee jatkuvasti eteenpäin. Ja kyllä siis itsekin saa motivaatio lisää, kun huomaa, että homma kulkee. Joo, kiitos sulle, Aleksi. Hei, kiitoksia. Täältä annetaan läpyt aina vastustajan pelaajalle. Annetaan läpi. Annetaan läpi. Enemmän yhdessä. Yhtä.